otetaan tuota Puijo Ulvila pelin lehdistötilaisuus ja ensimmäisenä annetaan puheenvuoro vieraiden pelinjohtajalle. Vapaa sana pelistä, oma näkemys, ole hyvä. No, huono peli meiltä, että selkeästi kauden heikoin meiltä ja kaveri pelasi hyvin. Kovat vajot, ei saatu niitä kiinni, kun piti pelata hiukan erityyppisesti, niin olisi ehkä pitänyt päästä vähän siihen. Kovin vaihtoi kiinni, kotiutukset oli aika hyvin, ehkä vähän kopparit pelasi liian passiivisesti, niin toki oli ihan ottamattomia lyöntejäkin aika iso osa. Räpylän kautta vähän liikaa virheitä, enemmän mitä niin kuin ollaan nyt tuossa annettu viime peleissä ja varsinkin tuo kolmannen ollut meillä ihan pitävä paketti, niin nyt kaveri purki sitä pääasi tuolla Cooperilla ja muutamat meidän virheet sitten taas linjasta, niin siinäpä sen. En ole pätkääkään tyytyväinen, mun mielestä erittäin huono kokonaisuus kaiken kaikkiaan meiltä, mutta pisteet Kuopiolla pelasi mun mielestä ihan järkevästi ja hyvin. Selvä. Annetaan vieraiden ykköselle 100% kaverille Manukselalle sanaa seuraavaksi. Tämä on tuon pelinjohtaja sanoi lisättävää. Mikä oma näkemys omasta pelistä ainakin kentällä menon onnistui hyvin? No joo, ei nyt hirveästi ole kyllä lisättävää tuohon, että eilen ja tänään puhuttiin, että hyvä tilaisuus nyt katsoa, että missä mennään. Edellinen viikonloppu hyvää onnistunutta peliä koko porukalta ja nyt olisi ollut erittäin hyvä tilaisuus jatkaa sitä ja omalla pelillä olisi melko varmasti tullut tosi hyvä peli, mutta ei meillä ne oikein kulkenut. Tilanteiden valossa ainakaan, eikä kyllä ilmekin oli jotenkin yllättävän flekmaattinen, en tiedä miksi. Toki sitten kaverikin löi hyvin, ettei ei siinä oikein tämmöistä tänään. Selvä. Kotijoukkojen puolelle ensin pelinjohtaja Pulliainen, omat näkemykset pelistä. No omat näkemykset pelistä, niin pelattiin hyvin tänään, ehdottomasti hyvää peliä. Jatkettu tuota, että sisäpelissä esimerkiksi tänään, niin joka vuorossa saatiin miestä kolmoselle ja saatiin joka sisävuorossa miestä kotiin, ja niin täytyy olla tosi tyytyväinen meidän sisäpelaamiseen. Ja ulkopelissä otettiin vastusta ja parhaat lyönnit pois ja niillä oli tukkusta sen jälkeen. Aika hyvä ehjä paketti oli, mitä pelattiin tuossa noin. Ja eipä minulla muuta. Sitä on minulla tuomarit minua ihmetyttää tässä ykkössarjassa, että miten voi olla iso tasoero näissä tuomareissa. Tuomarit oli tänään, ei niinku tehneet mitään ylimääräistä, eikä sieltä tarvinnut pelinjohtajat ja pelaajat keskittyä. Ne keskittyi pelaamiseen ja ne oli ihan näkymättömiä tuossa noin ja ihan virheettömästi hoisi sen homma. Niin oli myös kiva pelatakin tänään ja oli yleisö ja lämmin keli oli, kumminkin lämmin keli tuohon ja hyvä peli pelattiin. Niin ihan kiva oli olla tänään täällä kentällä. Komppaa tuossa tuomarin yhdessä kyllä aika paljon. Tämä on mun mielestä erittäin hyvä siihen nähden, mitä taso heittää. Kyllä. Nyt viimeisenä Janne. Oma näkemys pelissä aika hyvin putos pallon väliin kolme lyötyä. Ykkös palkittu. Oma näkemys. No, just niin kuin Puli sanoi, että pelattiin hyvää, tosi hyvää peliä. Tehtiin niitä juttuja sisällä ja ulkona, mitä oli ennen peliä sovittu ja tehtiin just näin ja omalla kohdalla, niin no, aina on mukava onnistua, ei sinä sen enempää. Hyviä lyöntejä, ei sen enempää. Huomenna jatkuu. Lehdistöedustajilla kysymyksiä pelistä. Joo, mä en katsoisin, sä puhut minusta monikossa, mutta eipä mulla oma näkemys sitten tuolla huomisessa Savossa musta. Kyllä. Kiitetään vieraita ja tuomareita ja toivotetaan hyvää matkaa vieraille kotiin matkaan. Kyllä, voit tulla.